Moi kaikille ja tänään mä pelaan Minecraftin uusinta snapshottia. Ja tässä videossa mä käyn läpi, että mitä seuraavassa päivityksessä tulee. Aloitetaan ainakin turhimmasta asiasta. Tai tylsimmästä oikeastaan, missä se on. Eikä se, että lightning roditkin hapettuu. No, mitä nyt? Ja tässä kestää sen takia vähän hetki, koska mä en oo edes kattonut tätä vielä läpi, että mitä tulee. Sitten täällä me tulee copper lanternei. Tästäkään mä en tiennyt. Tänäänkin varmaan on aika huonoa. Ja sitten copper-ketjut. Ja avaan täällä jotain muutakin. Nämä tulee tämmösiä. Jotain hyllyjä. En tiedä mitä näitä tekee. Mutta ainakin kiva, että on jotain tämmösiä. Niihin voi ottaa itemeitä. Tuolta vaikka nyt tommos. Oho. Ja voiko tähän laittaa vaikka... Joo, tähän voi ottaa itemeitä. Joo. Mobeja ei tuu uusia. Blokkeikaan ei tajunnut tulla uusia. Ja tulee copper bar, sitten nämä ketjut oli aika paljon sitten nopeutakaan. Mutta sitten varmaan paras uusi juttu. Elikkäs kupari, armorit ja työkalut. Kupari on ollut aina hyödytöntä. Näitä nyt silloin ainakin jotain hyötyä. Ja nää, vaikka nää onkin huono, jotkut rautakamat, niin kyllä ne on alkuun ihan hyvät. Joo, tuli tässä uusi mobi. Nimittäin tässä tuli nää copper-golemit peliin. Ja sitten tuli nää vitsi copper-arkut, copper-chestit. Pistää kai toimii silleen nää copper-golemit. Että mitäköhän toi menee päälle, mä en ole ihan varma. Kumminkin, että jos mulla on chestejä täällä näin. Ja jotenkin vaikka tälleen näin. Mä otan täältä kaikkea niinkö roskaa täältä vai täältä vaan tämmöstä näin. Näin ja tuon tänne chestiin. En täällä pitääkään niin. Ja mä en tiedä miten tää toimii. Entä jos tää osuu salama? Ei. Jos mä tuon sun kuparia. Ei tapahdu mitään. Ei mitään nää. Väriainen on nämä uusi tekstuuri, ihan kiva. Mut mitenkään nää lähtee käyntiin. Musta tuntuu, että se ei toimi ainakaan tälleen, mutta yritetään.
Sulla on just tommonen sopiva. Tommonen. Koet se vähän siihen. Ei toimi. Jos mä aina, jos siihen pitää laittaa. Oisko redstonea jotain? Jos vaikka tekee näin. Vai oisko kirves? No. Ei. Entä redstone pukki? Ei. Ja kumminkin jotenkin noissa saa päälle. Niin kun ne alkaa lajittelemaan tavaroita, tässä mä en kyllä tiedä miten. Mutta no, teette kumminkin mitä tekee. Ja YouTubesta varmasti löytyy videoita. Tuossa näkyy niinkö, että... No. Tässä on siis tämä komennoilla. Se. Jos ei saa edes. Joo, nyt mä saan toimii. Näin. Tälleen tää toimii. Mä mennään taas ensi videossa ja moro! Milloin Clea kutsuu mut? Milloin mut kutsutaan sinne vitsi? 1K1K.